Nyt ei ole sitä. Onhan tässä. Täkkyy kyllä huonosti. Katsotaan tonne. Tää mennään tonne. Mä oon täyttä saanut. Mä oon vähän ylipikku. Sitä katsotaan, että autossa öljyjä. Ensin puhistetaan, sitten pyydetään tänne reikkä ja nostetaan taas. Niin, aika vähäksi on mennyt, se pitää olla täällä jossakin. Pitää olla jossakin täällä. Tässä on jo tuo, että pitää tuon verran panna öljyä. Tää on toi rikko. Sitten sitä ei saa panna liikaa. Miksei? Koska se jostakin sitten särkee tiivistä ja tulee kuitenkin ulos. Joo. Pitää aina panna vähän ja taas käydä katsomassa tikulla. Odottaa, että se laskeutuu. Ja... se on tommoseen maalateppeissä. Se portti on mennyt rikki. Niin... olen pannut tuommoisen. Tätä sammutettuna. Katsotaan tonne saunaa, että... tänne siellä on jäitä. Meillä on tossa tota jäljeä. Siinä täytyy vähän odottaa, että se laskeutuu se öljy tuonne. Miksi se pitää odottaa? Eihän me muuten näe sitä oikeaa määrää, kun se mitataan tuota pohjaa. Ja öljy, kun me täältä kaajaan, se pitää mennä ihan tuonne moottorin pohjalle niistä reijistä. Sitten me vasta voin katsoa sen määrän. Mm. Katsokko tämä yltää sinne pohjaan. Jäi. Niin. Tuossa näkee tuo taas, kun laputaan autoa, kun siinä on hyvät näyt. Täällä on sitten joku auto ja sitten se on lunta ja... kattoppa. Se oli tuolla ja nyt se on noussut tuohon, kun me panin lisää sitä. Joo. Katson vielä, että pitää vielä panna. Miksi tätä veenee kovaa sinua? Vähän mahduttaa. Niin. Dokumentoija tämäkin ihmeellinen asia. Tää on vähän niinku... tää on vähän niinku öljyn täyttämisdokumentti. Tää on vähän niinku tätä Vasivia Kaava Vesa-Pekkalla tyylinen dokumentti. Se. Sieltä tuli. Tuota, meillä on yksi tätä tahkemmin. Huono lukema pitää. Joo.
sillä lailla lipsahti tuo tikku. Joo. Se